Me näyttää videon lopussa Pauliin, älä zoomaa, jalkaa ja se on nyt katkaa. Prank! Mr. Prank! Se piti olla videon lopussa, mutta nyt oli läskei. Hyi, se on ihan paskanen. Kato nyt. Kato tätä kameraa. Näyttää ihan paskalta. Se on oikeasti verta. Ihan täynnä. Se voi näyttää vähän kakalta. Se oikeasti on verta. Niin no. Tää Rassin puhelin on vaan niin surkea laatuinen. Se on hieno laatu. Siinä me laittiin asiatuksista hieno laatu. No joo, mutta tää on niin rikki tää näyttö. Niin siksi. Meillähän siitä. Noniin. Joo, niin nyt alkaa video. Niin, no videon lopussa kertaa yksi juttu sitten. Eikö? Tulee video, missä me opetetaan teille Kodia! ja kaikki temppoja. Me tehdään tutoriaan, sit näyttää mikä kerran otetaan. Niin kaikista tempuissa kannattaa siis ottaa ja kaikkea tällaista. Esimerkiksi ottakaa sekin. Tällainen esimerkiksi. Voitko mä hakea siihen kanssa, jos taettu kerran? Niin, elikkä no kerran saa sit videon lopussa mitä me tehdään. Ui vittu. Laitan noin kasaan. Itellekö? Tosta. Ei. Päkki. Eikö se... Ja tossa niinku... Ei se... Huijaa! Tai sit silleen joku tällainen. Noniin, tehdään temppuja. Nyt lähtee muista voltti mahalteen. Easy. Oh. Eli siis tässä Mulla on ehkä vähän parempi. tälleen palloksi. Mut mulla on ehkä vähän parempi versio kuin Rassel toi voltti. Joo, mä feilasin sen jotenkin. Rassi vähän feilasi sen jotenkin ihmeellisesti. Niin mä voin näyttää nyt vähän niinku paremman version. Tolleen. Rassi vaan jotenkin epäonni. Noniin, mitäs me tehdään? Kato, onko sun kamera päällä? On. Ja se kuvaa sit sun prank-jalan. Se niin vähän aloitan. Tehdään lyhyt video. Mitä? Tehdään lyhyt video. 2 sekkaa kestää video. Oho, meni 2 sekkaa. Noniin, ei vaan. Nytten tulee tää videon vikajuttu. Eli siis kertaan 100 likeä nyt tälleen. Ai. Noniin. Mä vedän nopea palvelupäkkisarjaa. Joo, no mä voin kuvaa. Noniin. Noniin. Ja nyt on tää asia sitten. Eli. Niin. Niin sano. Mitä me Niin 100 likeä, niin me tehdään tutorial video ja tähän videon kommentteihin voitte lähettää mitä haluatte oppia meiltä. Niin, tai ja kaikki kodeja, kabuumeja. No, mä voin näyttää kabuumin. Se ei vaan kun... mahalteen nopea. Näyttää se voltin mahalteen myös. No, eka kabuum. Tää. Toi ei nyt ollut kunnollinen. No ei niin, mut silleen. Ja sitten mun volttimahalteen. Kannattaa varoa rassaa. Tolleen. Tuli nyt lähti kamera eteen. Noniin. Rasse, oota. Oota. Noniin. Te ette kuulu mitään. Etteni.